Moi. Sota jatkuu valitettavasti sekä Ukrainassa että Gaasassa. Gaasassa ei jatkuisi, mikäli Hamas olisi hyväksynyt lähinnä Katarin ja Egyptin välittämän sovintoehdotuksen, johon sisältyi tulitauko, humanitaarisen avun parempi perille pääsy ja israelaisten panttivankien vapauttaminen. Hamas ei hyväksynyt. Ja nyt uhkaa tulla lisää siviiliuhreja Gaasan eteläosassa. Toivottavasti parhaillaan meneillään olevissa neuvotteluissa saadaan aikaiseksi tulitauko sopimus ennen tätä tilannetta. Ukrainassa Venäjä jatkaa hyökkäyksiään. Ukraina on vaikeuksissa, koska surkea länsi ei pysty toimittamaan Ukrainalle riittävästi apua. Nämä Gaasa-aktivistit, sivumennen sanoen, jotka eivät siis ole aktivisteja Ukrainan osalta jostain kumman syystä, he minulle lähettämissään viesteissä rinnastavat Venäjän toiminnan Ukrainassa ja Israelin toiminnan Gaasassa. Miten he voivat näin tehdä? Venäjä aloitti sodan. Venäjä hyökkäsi imperialistisin tavoittein Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Sen sijaan Lähi-idässä, Gaasassa, Israel on sodan uhri. Siis Hamas aloitti sodan hyökkäämällä lokakuun 7. päivä Israelin kimppuun. Israelilla on oikeus puolustaa itseään ja turvallisuuttaan, mutta totta kai sen pitäisi tehdä enemmän sodan sääntöjen noudattamiseksi. Viime sunnuntaina ratkesivat presidentinvaalit. Alexander Stubb on uusi tasavallan presidentti. Aivan upea juttu. Aleksista Suomi saa presidentin, joka on kansainvälisissä kysymyksissä, ulko- ja turvallisuuspolitiikassa huippuasiantuntija. Lisäksi Stubbilla on jo ennestään valtavat verkostot ympäri maailman ja varsinkin Euroopassa. Hän tuntee poliittisia johtajia, hän tuntee talouselämän johtajia, hän tuntee median edustajia muun muassa. Alexander Stubb on huippuasiantuntija, joka on kirjoittanut lukuisia kirjoja kansainvälisestä politiikasta ja myös Euroopan unionista. Meinasin sanoa lukemattomia kirjoja, mutta siitä olisi kyllä voinut syntyä väärä käsitys. Lisäksi, kuten tiedämme, Aleksilla on aivan huikea kielitaito. Pekka Haavisto teki hienon kampanjan ja otti hyvän loppukirin. Kun vaalin tulos oli selvä, Alexander Stubb meni jo ennen vaaleja antamansa lupauksen mukaisesti Pekka Haaviston vaalivalvojaisiin ennen kuin tuli omiin vaalivalvojaisiinsa. Mielestäni tämä oli aivan upea, etten sanoisi fantastinen ele. Vain Suomessa näin voi käydä. Ei tarvitse mennä Amerikkaan saakka ymmärtääkseen, miten syvästi jakautuneita presidenttiehdokkaat ja ennen kaikkea heidän kannattajansa ovat. Olen mielettömän ylpeä Suomesta, sellaista Suomesta, jossa vaalin voittanut ehdokas menee vaalin hävinneen kilpakumppaninsa vaalivalvojaisiin, käyttää siellä hyviä puheenvuoroja ja saa hyvin lämpimän vastaanoton. Tällaisesta Suomesta mielestäni kaikki voimme olla hyvin ylpeitä. Nyt jotkut ovat pohtineet, että onko Suomen kansa nyt presidentinvaaleissa jakaantunut huolestuttavalla tavalla Stubbia äänestäneisiin ja Haavistoa äänestäneisiin. Itse en näe, että tuossa olisi mikään syvä jakolinja. Päinvastoin ajattelen, että hyvin monelle Pekka Haavistoa äänestäneelle Alexander Stubbin hyväksyminen lainausmerkeissä Suomen uudeksi presidentiksi on helppoa. Jos ja valitettavasti kun jakolinjaa suomalaisessa yhteiskunnassa esiintyy, niin mieluummin olisin huolestunut siitä jakolinjasta, joka vallitsee heidän kesken,
jotka äänestivät ja löysivät näistä kahdesta hyvin samankaltaisesta ehdokkaasta itselleen sopivamman ehdokkaan ja niiden välillä, jotka jättivät vaalit kokonaan väliin, koska eivät voineet kumpaakaan näistä äänestää. Tässä on mielestäni huolestuttavampi jakolinja suomalaisyhteiskunnassa, ja tällä jakolinjan toisella puolella on paljon syrjäisten seutujen ihmisiä, jotka myös kokevat olevansa jotenkin syrjässä tästä yhteiskunnan valtavirrasta. On hyvin tärkeää, että uusi presidentti Alexander Stubb ottaa tämän haasteen huomioon toiminnassaan, ja jostain luinkin, että hän on tekemässä ensimmäisen varsinaisen kotimaan matkansa, kutsutaan sitä nyt sitten maakuntamatkaksi tai joksikin muuksi, juuri itäiseen Suomeen ja ehkä pohjoiseenkin Suomeen. Tämä on hieno juttu. Poliittiset lakot jatkuvat erittäin tiiviisti. Eli valtavia lakkoja. Olen itse sanonut, että ollaan tällä viikolla Suomessa lähes yleislakonomaisessa tilanteessa. SAK:n puheenjohtaja Jarkko Eloranta sanoi keskiviikkona A-studiossa, jossa hän oli työministeri Satosen kanssa keskustelemassa tilanteesta, että ammattiyhdistysliike ei halua veto-oikeutta eli mahdollisuutta estää hallitusta ja eduskuntaa toimimasta. Juuri sitähän ammattiyhdistysliike juuri haluaa. Se haluaa näillä valtavilla lakoilla estää hallitusta ja eduskuntaa säätämästä sellaisia lakeja, jotka liittyvät työelämään ja sosiaaliturvaan, joita eduskunnan enemmistö pitää välttämättöminä. Kun tätä demokratiaa on tuotu esiin, itsekin olen tuonut, siis sitä, että kansanvallassa, parlamentilla, Suomessa eduskunnalla on oikeus päättää laista ja parlamentin eli eduskunnan ulkopuolisilla voimilla, kuten ammattiyhdistysliikkeellä, jolla toki on kunniakas historia ja merkittävä rooli suomalaisessa yhteiskunnassa, ei ole oikeutta pyrkiä estää parlamenttia säätämästä tarpeellisia lakeja, estää esimerkiksi uhkaamalla kansakuntaa lakkojen muodossa taloudellisella katastrofilla. Kun olen tätä demokratiapuolta korostanut ja muutkin ovat korostaneet, niin nyt sitten AY-liikkeen piirissä, median piirissä ja poliittisen opposition piirissä on tuotu esiin se, että niin, mutta ei eduskunta ja hallituspuolueet saa tehdä tällaisia lakeja, koska ne ei vaaleissa kertoneet näistä aikomuksista. Tähän tietysti vastataan, että kokoomus nyt ainakin kertoi. Mutta kolme pointtia. Ensinnäkin, milloin Suomessa olisi ollut sellainen tilanne, että hallitukseen menneet puolueet olisivat vaalikampanjassaan kertoneet yksityiskohtaisesti kaikkea sitä, mitä sitten hallituksessa tekevät ja myös taloudellisten paineiden alla joutuvat tekemään? Ei milloinkaan. Toiseksi, Suomessa on käytännössä aina koalitiohallituksia, joissa minkään puolueen tavoitteet ei sellaisenaan toteudu hallitusohjelmassa, vaan aina joudutaan tekemään hallitukseen osallistuvien puolueiden välillä kompromisseja. Ja kolmanneksi, mikä ihmeen ylähuone ammattiyhdistysliike sitten on, niin että sillä olisi joku parlamentin yläpuolella oleva oikeus sanoa, että hei, nyt te teette semmoisia päätöksiä, jotka teette, joita te ette vaaleissa tuoneet esiin, joten teillä ei, siis eduskunnalla mukaan, ole oikeutta säätää tällaisia lakeja. Mistä ammattiyhdistysliike tämmöisen roolin on saanut? Mistä se on saanut tämmöisen valtuuden, että se tarkkailisi tällä tavoin, että miten nämä puolueet nyt toimii, pitääkö ne kiinni vaalilupauksistaan, ja jos AY-liikkeen mielestä ei pidä, niin AY-liikkeellä mukaan on oikeus yrittää estää eduskuntaa säätämästä haluamiaan lakeja. Tämä on aivan höpöhöpöä tällainen puhe, koska sillä pohjalla voitaisiin kiistää minkä tahansa eduskunnan nykyisen, edellisen, sitä edellisen oikeuden säätää lakeja, joita eduskunnassa pidetään tarpeellisina ja jopa välttämättöminä. Nämä olivat asiani tällä kertaa. Moikka!